soi aamulla niin aikaisin, että jopa aurinko sanoi selvästi painu pehkuihin takaisin. Se pilvi harsojen välistä sanoo kuin ilkkuen, et ole valmis nousemaan, ala vaan vielä koisimaan. Ja niin uneen vajosin, patjaan pehmeään upposin, myöhemmin ylös pomppasin, kellon käteen koppasin, kahvit lärviin lorpasin, tanssiaskelein sorbasin, matkaan kohti tapaamista ampaisin. Perillä juuri ajoissa, paperit pöydälle asetin, tarkistin, olin nauhuriin pannut tyhjän kasetin. Olin saanut pomolta numeron, kanuunan ja komennon, luvan käyttää tykkiä, konnia teilata ja kurittaa saan. Kun tunnustusta haetaan ja rötöksiä perataan, olen agentti salainen, CIA alainen. No, homma alkoi, aluksi aseet pois, vartija ropat palpoi, löytyi toiselta tykki. Onni meitä lykki, olikonna kylmäksi meidät panna, sitä mahdollisuutta en anna, syyllisyyden taakkaa kanna. Olin saanut pomolta numeron, kanuunan ja komennon, käyttää tykkiä, konnia teilata ja kurittaa saan. Kun tunnustusta haetaan ja rötöksiä perataan, olen agentti salainen, CIA alainen. Syvä haukotus, käsien venytys, itsekseen hekotus, tässä taas mikä pettymys. Aika rankka herätys tähän maailmaan, nousen ylös, lähden töihin siivoamaan.